No niin, ja tervetuloa jaksoon. Mikä tää on? 50? No ihan sama, joku vitosella alkava. Tätä on odottu minne kraftausta. Ja nyt niin, siellä tuotte sille, että hetkinen, eikös tänään pitänyt tulla kerbalia? No, joo, kyllä. Mutta, mä tos miettinyt, kun noitte kerbalivideoitte, niiden tekemisessä, niissä menee niin paljon aikaa. Siis, oikein siis, miten... Tän olisi, jos nyt ei renderöinti otettu, ihan niinku pelkästään se kuvausosuus. Niin, mie saan tehty 2,5 tai 3 Minecraft-videoa samassa ajassa, kun mie saan tehty yhden Kerbal-videon. Et siinä menee niin paljon aikaa. Ja sit siellä on niin vähän kattajia kuitenkin. Et niin me mietin tossa, että niin, me on aika parempi tehdä kuitenkin niinku silleen, että me ollaan tullut kerpalle joka toinen päivä, koska siinä vaan menee niin paljon aikaa, että me en jaksa niinku kuvata sitä niin paljon, kun siinä vaan menee liikaa aikaa. Niin, että meikä tekee nyt tälleen, että me vähän mietin tätä, että miten niinku joka toinen päivä, ei kun 2 päivää menee kraftiin, 1 kerbali, mahdollisesti. Jotenkin silleen. Koska siinä menee vaan liikaa aikaa, että mien pysty. Mie on ihminen. Mitä? Eiks mie ookaan robotti? Joo, kyllä. Joo, no kuitenkin. Tää reaktori täällä näin. Tää tekee näitä juttuja. Tuo on toiminut hyvin. Ja niinku monet kommentoikin, niin right klikki, niin tuhoaa vaan yhden. Jos tekee tuolla toisella klikkauksella, niin sit se niinku tolleen helposti tuhoa monta, että tälleen näin. Okei. Okay. Tää oli mielenkiintoista. Ja pidin tätä pohjassa, niin se kikkas miltä. Okei, okay. Siinä näkee bugi. Et se kikkaa tolleen pois, jos pitää sitä pohjassa. No joo. Ei nyt siitä enempää. Joo. Toi vielä järkyttävä sähkö. Joo. No nytte. Mä ajattelin, että mä haluun käydä tekemään tonne automaattista aurinkopaneelien kräftäys. Se automaattisesti kräftäys noita aurinkopaneeleita. Ja siksi mä oon tänne vähän valmistellut juttuja. Mulla on täällä advanced prosessoreja ja basic prosessoreja ja jääkö mulla olisi ollut enemmänkin näitä? Tai sitten ei. No ja, elikkä mekin tekee tämmösen kräftäyssydemin. Ja min vieläkään tiedä, että minkä takia mulla ei spawnaa näitä mobeja, koska siis joku hide radar off. Ei kun. Noin. Kuten näette, ei mobeja. Ei missään. Paitsi noin blazeit tuolla. Ja lepakoita. Ja sit toi lumejukko. No joo, mut kuitenkin, että mekin teki tämmösen ME-kraftaussysteemin. Vähän, no ei nyt ihan noin, niinku sille vähän pienemmän. Elikkä, mekä tarvii. Pitäkää me muuta tarvii. Jos miten sanon 3x3x3, elikkä me tarviin 3, 6, 9, 12, 16. Tämmöstä. 16 tämmöstä ja sit mekä tarvii yhden. Eiku siis sit me tarvin 6 tämmöstä. Ja sit me tarvin yhden. Tämmösen. Vissiin. Joo. No katsotaan minkälainen siitä tulee. Elikkä me kraftailen nää jutut. Okei. Elikkä meillä on nyt muutamia juttuja tässä mukana. Ja tää on tässä. Ja musta tuntuu, että tää nyt on ihan silleen hyvä. Tolleen. Ja elikkä. Tähän kun tulee nää, niin me nyt haluu muuttaa tän silleen, että meillä ei ole täällä enempää kuin 64 stackia. Ja sitten sen aina mitä ylimääräistä, niin sitten se käyttäisi tuohon. Elikkä,
Se menisi niinku tälleen ja näin. Ja minun pitää tää vähentää tuohon 64 stäkki. Noni. Noin. Ja sitten minun pitää rikkoa tämä. Ja tulee tommonen järkyttävä uumatta räjähys. Ja laittaa toi takaisin tonne. Ja noin. Joo, tuli se päivitys. Elikkä nyt niin, tuonne menee enää se 64 stäkkiä. Ja sitten niin, kaikki ylimääräinen tulee tänne arkkuun. No olkoon nyt tolleen. Okei, no sitten tästä arkusta otetaan ME Storage Bus ja laitetaan se tolleen. Elikkä nyt toi on vähän niinku, se on niinku osa tätä verkkoa. Ja sitten seuraavaksi meidän pitää jotenkin eksyä tuonne. Niinku vaikka tästä kohtaa kaivamalla. Ja huomioikaa, että tää maailma on, tää on tämmönen kirkas, että niin täällä ei tarvii tortseja. Okei, se on siinä. Paitsi niin mobit kyllä vois paunata. Että on vain ostaa visuaalinen. Et vaikka se niinku näyttää valoisalta, niin se ei oo valoisa. Joo. Elikkä noin. Ja nyt niin se on osa tätä verkkoa. No seuraavaksi niin mie laitan tänne muutamia reseptejä, josta varten me tarvin uumattaria. Elikkä miten tää niinku craftaa tavaraa. Mie tarviin rautaa. Ja se on tommonen X. Näin. Niin sit saadaan 4 rautaa. Ja jos mä nyt katon täältä ton, ei kun mixed metal ingot, niin rautaa, sitten olisi mahdollista bronssia tai brässiä. No bronssi voi olla vähän helpompi. Elikkä bronssia. Ai niin, tää on tätä väärää bronssia. Väärää bronssia. Tätä bronssia. Ja sitä saadaan. Ai, niin, joo. Sille, että hetkinen, niin, kuparia. Kuparia saadaan. Tästä tätä kuparit, no, täällä on niin paljon näitä erilaisia juttuja. Mikäköhän on, no, olisiko tää kupari? Täällä on jossain se semmoinen tietynlainen kuparipöly. Pulveriset copper, ei. Tämä, missä on toi CU. Niin se tehdään tolleen. Elikkä näin. Ja sitten niin vielä ois. Mä mietin, että ne on ihan tinaa, koska tähän vois käyttää myös sinkkiä. Mut käytän tinaa, koska no tinaa tarvii niinku muuhunkin juttuihin, niin selvii tälleen helpommalla. Jos sanoit, että me ollaan nyt väärä tina. Jep. Väärä tina. Se on tämä. Tämä tina. Ja nää mietin ne jutut. Okei, me ollaan nyt vähän tavaraa. Mihinkä me muuten haluaisin kytkeä tän? Haluaisinko me kytkeä tän niinku tänne? Niinku tuolta ottaa virtaa vai tältä ottaa virtaa vai ihan omaan. No oikeastaan me voisin laittaa sen tänne. Joo, koska nää, tää tulee tuottaa niin paljon, siis erittäin paljon, että
sillä ei ole mitään merkitystä. Jos ehkä tuon... Tai no... No ja... Vedetään vähän tota kaapeli. Toi tulee siis tuottaa niin paljon sähköä, että sillä nyt ei ole mitään väliä. Jos me sieltä muutamana EU varasta johonkin. Joo, elikkä... Törketään toi tohon ja toi tohon, noin. Noin, eikä nyt se käyttää 10 yksikköä sähköä. Ja noin. Ja nyt niin, niin meillä on täällä tämmöset jutut. Meillä on tinaa, kuparia, rautaa ja pronssia. Ja sitten meillä on 10 furnasea. Tai powered furnasea. No minähän varmaan tarviiks me 10, mutta mie tein 10. Miksi ihmeessä me ollaan voisi olla 10 furnasea? No. Mietin tän silleen. Mietin tän vähän jännällä tavalla. Et niin, niin mulla on... Mietin vähän lisää näitä export busseja, mutta meillä on silleen, että niin, niin näissä on aina stäkki sitä tavaraa. Aina. Piste. Ja... No. Niin. Joo. Tähän meni just. Niinku. Hyvin. Elikkä sitten. Mie laitan tämän kirjan toiseen paikkaan. Tohon. Ja noin. Ja me ollaan nyt tällä hetkellä nostan yksi tämmönen electrical engine, niin siin kestää ehkä pieni hetki, että toi noi niinku täyttyy. Ei kun noin. Mutta no. Ja tässä kestää pieni hetki rakentaakin tää. Ja siin kestää, koska sitä tuottaa 2 Minecraftia oletik. Ja kun se jakaa ne tasaisesti, niin tässä kestää jonkun aikaa. Mutta minä tuun vähän parantaa tuota kohta. Tässä on niin paljon tehtävää, vaan niin vähän aikaa. Sitten. Me laitan. Niin siis mikä tekee tälle. Että me laitan. Tolle. Ja sitten me nyt otan täältä yhden tinan. Yhden kuparin. Mihin toi muuten? Ai niin muuten menee tänne. Mun pitää tehdä semmonen ME... Mikä se on? Eikö me ollaan muuten kotona ME-chesti? Riittääkö 64? No, katsotaan. Elikkä se on vähän niinku tämmönen bufferina sit näille kaikille tavaroille. Mutta... ei kun... Kun meillä on nyt vaan ainoastaan 3 tommosta... Tai 3 tämmöstä. Mä laitan tuonne, tuonne ja tuonne. Ja sitten mie kytken sen nyt niinku. Ja sit me ollaan täällä alla. Miulla menee nämä storagebussit. Noin. Ja sille että sitten se tosta noin ja kytkeytyy tonne. Elikkä nyt se täyttää näitä ja käy tekemään niitä. Ja no oikeastaan me voisin nyt päivittää tän electrical engine. Elikkä siinä on näissä slotti ja sit siinä on tommonen slotti ja mitä se niinku tarkoittaa? No, missä mun kirja? Täällä. Elikkä siihen pystyy laittamaan jotain päivityksiä. Ja me nyt pitää katsoa oikein wikistä, että miten se nyt menikään. Okei. Elikkä me tarviin... Mulla ei muuten oo sitä missään. Me tarviin ton tina- ja pronssielektroniputkia ja minä tarviin sen termionikfabrikaattorin. Me sieltä joskus otin tän pois, niin me tarviin myös lasia. Eli mä tarviin tina- ja pronssielektronin putkeja. Wikistä löytyy nää
määritykset, että mitä mikäkin tekee. Ei kun tohon. Mutta... Niin. Mut mie nyt teen nämä. Ai niin, toi ei toimi tos, koska... Tuon ainoastaan ulos tulo. Että voi olla vaikeeta. Tänne. Joo, nyt se lämpenee. Elikkä. Tina ja pronssi. Lämpenepäs nyt. Kiitos. Pronssi. Tina. Ja sit meikä tarvii vielä sen... tämmösen. Elikkä kultaa ja redstonea. Pitäisikin joskus näillekin tehdä automaattikraftaus, mutta no. Ai niin, se on täällä ampias. Ampias paikassa. Ja ampiasi minä on pitkään aikaan säätänyt. Ja siis oikeastaan nämä mutta niin on pois päältä, koska silloin kun minä olen ollut pitkäaikaisesti, niin oli ihan täynnä kaikkea tavaraa, me sammutin noin, koska... No... Siksi. Koska täällä olisi vaan lillunut tavaraa maassa ja sille. Elikkä... Noin. Ja... Että kun minulla on noin elektroniputket, niin... Otetaan... Tämä. Soldering iron. Ja otetaan täältä. Tämä onkin oletuksen tämä Electric Engine. Ja laitetaan pronssit ja tinat. Ja näitä pystyy laittamaan vain kaksi kappaletta niin kuin molempia. Ja noin. Ja tämä lisää ton moottorin sähkön kulutusta hieman. Köhkö. Ja sitten virran kulutustakin lisää. Ei kun siis energian tuotantoa lisää hieman. Elikkä nyt kun 9,6, no joo, se 6 EUta nyt kuluttaa ja se tuottaa 2, kuten täältä näkee. Mutta sitten kun mekä tyrkkää tämän, niin se tuottaa 14. Joo, 14. Ja virran kulutus on nytten 50 ja jotain. No jotain sinne päin. Elikkä niin. Ja... Joo. No niin, nyt nää on täyttyys. Ja seuraavaksi niin on oikeastaan... Minkä takia näissä ei muuten oo? Kenen tää... Näissä on nyt nää... Kun näissä on nää outputit, niin... Outputti alas. Mutta miksi täällä? Tänne pitäisi tulla kuin pari koko ajan, mut... Tänne ei tule. Koska? Kupari. Miksei sinne muuten oikeasti tuu? Koska siis se on kytketty tän, tää osaa tehdä kuparia. Mutta niin, niin tää ei kuitenkaan laita sinne kuparia. Jos mä laitan ton tohon. Ei. Hetkinen. Okei. Mennään varma, että toi ei tajatkaan toimii niinku tolleen. Että me pitää täyttää fabrikaattoreille ja näille interfaceille, mut no jaa.
Ei se nyt, no on se vähän isompi homma, mutta me. Elikkä tänne me laitan, että niin, täällä on aina 64 UU-materia. Kattokaa miten hienosti minä sijoitin tän tähän. Jep, eli nyt siellä on 64 UU-materia. Sitten me tunge fabrikaattoreita ympärille silleen, että ehkä me laitan ensin nää tämmöseksi, että nää toimii ainoastaan redstonella. Eli noin kuparia. Ei kun noin. Eikö se ollut tolle? Ai kun niissä piti tehdä tänne alas. Sit saa tinaa. Sitten niin tänne saahan rautaa. Ja no sit noin kaksi muuta on jotain muuta varten. Eli täällä on aina tota tinaa. Täällä on aina kupari. Tuolla on, tai siis tuolla on, niin. No joo, kyllä tuota jotte. Joo. Ja sitten niin mä teen näitä, niitä mitä interfacejä, ei kun näitä storagebusseja ja sit niinku ne niinku sille ottaa tuolta. Joo, eli minun nyt pitää tehdä niitä muutama kappale köhkö stäkki. No en nyt ihan, mutta no kummiskin. Miten ne muuten tehdään? Me storage. Joo. Hienoa. Okei. Siinä ei kauan nokka tuhissu. Sitten niin. Niin no, ihan tavallaan voisin täältä poistaakin noi jutut. Ai niin, mä piti tehdä näitäkin. Export-busseja. No, ihan sama. Tolleen noin. Ja sitten täällä on tää. Tää yksi yksinäinen. Noin, noin, noin. Noin. Ja nyt niin nää käy hommiin. Kyllä. Joo. Ja sitten niin me laitan tänne alas nämä. Noin. Ja sitten. Elikkä nyt meillä on täällä. Eiku, pitääkö tän olla tossa tilassa? Joo, eli nää pitää laittaa tähän tämmöiseen tilaan. Niin, sitten se niinku pystyy ottamaan sieltä. Ja näitä saa klikkailla nyt täällä. Joo, eli mun pitää tehdä muutama juttu tuolla vielä. Näitä eksportteja. Ja niin joo, minä en ole ihan varma, että tarviiks me näin mut furnace oikeesti, mut no ei sit haittaakaan. Jos me ollaan näin tässä vaan, kun hän niinku, kun ne ei kuluta mitään virtaa, jos ne ei tee mitään. Elikkä nyt me pitää ainakin tehdä toi cobblestone tuotanto. Ja sit niinku niitä, no ihan ne generaattorit ja tämmöset, niin joo. Resin. Resin. Ei kun resin. Pystyykö sitä tekemään uulla? Pystyy, hyvä. Elikkä tommonen neliö. Noin. Ja resinitkin me laitan menemään tänne. Ihan vaan siksi, koska me on niin laiska, että minneks käy kompressori ja siihen niitä päivityksiä, ei kun kompressori, ekstraktori, että niin, niin sais kaksi resiin, ei kun kumia enemmän, niin ei jaksa. Me on laiska. Ja sanotaan vaikka silleen, että mulla ei ole ongelma. Tai sitten se ei tule ongelmaksi. No joo, täällä ei ole kovin paljon, mutta se johtuu siitä, koska niin, niin se täyttää nyt näitä buffereita täällä. Elikkä niin, lisää juttuja craftailemaan noita ME-export.
näitä ja mitä me tarvii 7 näitä. Ainakin. Hei, meikö saa idean? Meillä on täällä meillä on Tina, täällä meillä on kupari. Ja sitten me täältä otan. Aivan, meillä ei se näy tuolla. Kuparia ja Tinaa. Ja sitten me tänne laitan. Näin. Noin. Eli nyt se ottaa suoraan tuolta noin. Ja sitten me laitan ne näin. Noin. Eli nyt meikä saa täällä tätä bronssia. Miksei se? Miksei se näy täällä? Tää näyttää, että meillä puuttuu UU-materia. Avitetaan vähän. Noin. Jos se nyt craftaa siellä jotain. Se craftaa jotain. Me tekemme bronssit ei näyttää. Bronssi ja kupari ei näy täällä. Ihan niinku nää storagebussit ei oikein toimisi, jos ne on päällä. Mielenkiintoista. Kokeillaanpa nytten. Okei, nyt se näkyy. Eli se ilmeisesti bugaa jotenkin. Missäkään me nyt olin? Täällä. Joo, sit se käy jos tästä tolleen. Minä oon ihan täysin tajunnut tota näitten storagebussien toimintaa. Et se jotenkin niinku, koska siis ja se toimii sit niinku inventorin, että se voi tunkea sinnekin tavaraa. Joo, elikkä noin. Ja noin. Joo. Tää on täynnä. Tää on täynnä. Täynnä. Melkein täynnä. Eiks me tänne? Okei, mä en tonne laittanut tästä rautaa. Mä vaan heitin sen tonne furnaseen. Noin. Ja nyt rauta lähti palaamaan. Noin. Okei. Mitäkään? Okei, täällä. Mitäkään mä oon täällä oikein tehnyt? Tuonne on eksynyt kupari jostain syystä. Okei, elikkä toi on nyt tyhjä. Bronssi. Täällä on bronssia, elikkä jos me... No joo. Me oon vähän säätänyt, että oli jotain, mutta... Elikkä seuraavaksi me tarvisin... Varmaan niinku ton lasin. Lasin valmistuksen. Koska siis no, mie en ihan kaikkea pysty UU-materiaalilla kuitenkaan tekemään aurinkopaneeliin. Et ihan tähän perusmalliin mie pystyn. Joo, pystyn. Joo, pystyn. Mutta niin, niin täältä ei. Niin, siis uraania ei saa. UU-matterilla. Elikkä siihen me pitää keksiä joku muu systeemi. Mutta niin, elikkä muuten tää sydeemi toimii. Elikkä me nyt sen hiekan ja no siinä samalla oikeastaan koblenkin kräftäämisen. Ja tän on lasin kanssa. Niin, minä nyt sen tajun tänne. Tai sinne, jotenkin. Okei, elikkä nytten minulla on tämmönen testi. Tyrkätään tää nytten vaikka. En mietiä tuho. Joo. Noin, se sinne. Ja nyt me käyn täältä nämä randomiotot läpi. Elikkä nytten niitä vissiin pitäisi niinku tulla tänne sisälle. Tän ehkä, jos me käyn ne vaan tälleen läpi. Ei mitään, ei. Että onko täällä missään mitään
omituisuuksia. On. Ei. Niin, no, nää onkin just silleen, niin kuin niitä pitäisi. Mut joo. Okei, okay, eli tinaat tuli vähän omituisesti. Mut joo. Nyt meillä on semmonen juttu, että meillä on UU-matteri loppu. Nolla. Ja täällä on tämän verran. Eli se, no, ei oo sille loppu, mutta me laitetaan vaan vahingon kiertämään. Eli nyt niin, niin me pitää nyt odottaa vaan, että niin, niin tää käy toimimaan. Menkää nyt sinne. Kyllä, no, älkää sitten manuaalis siftaamalla. Joo. Elikkä niin nyt me vaan pitää ottaa, että tää tulee täyteen ja silleen. Etenkin muuten, nyt kun se ei saisi mitä se on, scrappia, niin. Joo, siinä kestää hetki. Elikkä me tarviin yhden tommosen jutun lisää. Ei, mutta me ollaan lasi tässä systeemissä. Tälleen. Elikkä jos me tarviin yhden tommosen, mikä se on? No semmosen härvelin. Niinku, mikä meillä tuolla on alla. Semmosen yhden. Onneksi meillä on niissä autokraftaaminen. ME. Interface. Noin. Ja sinne. UU-materia. Joo. Niin paljon UU-materia. Au. No ei se sattunut. Tähän. Noin. Jaa. Ne. Koska oikeesti siis koblea ei pysty tekemään UU-matterilla. Sileätä kiveä. Muistaako jos sileätä kiveä pysty? Joo. Sileätä kiveä pysty, mutta ei koblea. Joo. Elikkä nyt mä laitan tänne Redstoneen. Ja joku aukasi oven tuolla jossain, niin minun ikkuna kun on auki, niin minun ovi paiskautu kiinni, koska se oli ihan vähän rakosella. Ei paljon, mutta vähän. Okei, okay, eli tonne. Jee. Seuraavaksi minä tarviin. En muuten tiedä. Hiiltä. Joka tehdään. Ei kun shapeless. Shaped. Charcoal. Mitä charcoal ei? Pystyykö tekemään muuten suoraan coal dusti? Ei näköjään. Hiiltä. Tolleen, elikkä tuommoinen niinku nuoli. Noin. Seuraavaksi me tarviin. Täältä meillä muuten kaikki on mitä tarvii. Niinku tän sen meillä on noita kräftäyksiä. Lasipaneelit kräftäillään. Onks meillä täällä mitään? Läpis. Lapis tehdään tommonen L niinku lapis. Niin muuten joo. En oo koskaan ajatellutkaan. No, jotain uutta. Eiku Glowstone. UU-matter, miten tehdään UU-matteri UU-matterilla? Tommonen kori. No joo, on toi vähän niinku tämmönen joku kori. Se niinku kahva tos ylhäällä ja silleen. Seuraavaks. Onks muuten enää mitään? Lapis, redstone, noin jutut on. Iridium puuttuu.
Onks mulla oikeesti kaikki? Obsidiaani. Obsidiaani puuttuu. Ja flintti. Joo. Obsidiaani ja flintti. Ja uumat, ei ku iridium. Ja timantit. Timantit. Tänne tehdään timantteja. Ei varmaan riitä me uumatterit. Katsotaan täältä, kun se vaan tippuu ja tippuu ja tippuu ja... Kohta loppuu. Noin, loppu. Puoleen väliin. Elikkä... Joo, tää on muuten melkein niinku kaikki nää tämmöset jutut, et sitten nää täältä näin kraftaamaan niitä furnaseita ja semmosia, niin sehän on muuten melkein niinku valmis. Melkein yhdessä jaksossa. Jep, melkein yhdessä jaksossa. Sillä tän jakson voisi lopettaa tähän ja laitan tää viimeinenkin, että muutama timantti lisää. Joo, elikkä ensi jaksossa sitten viimeistellään tää loppuun ja mie nyt afkailen täällä jonkun verran, jotta niin, niin tää tota materia saa tehty. Ja tää vois ehkä ton poran laittaa päälle. Ja niin. Elikkä niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoja, subata niin edelleen, ja tänne poralle on ihan järkyttävän pitkä matka. Ja niin, elikkä heippa ja huomenna sitten kerpalia.